Terve. Tänään mä ajattelin puhua ihan sunnuntaista, enkä ihan mistä tahansa sunnuntaista, vaan näistä joulun edeltäneistä sunnuntaista, eli adventtisunnuntaista ja niiden perinteistä, että onko niitä mitään. Esimerkiksi itselläni mulla ei ole mitään adventtisunnuntain perinteitä. Ei ole mitään, että polttelisi kynttilöitä tai mitään muuta, mutta pienempänä lapsena niin porukat poltteli aina ne kynttilät, että jokainen sunnuntai laitettiin aina yksi kynttilä lisää niin kuin ikkunalle palamaan. Mutta itselläni mulla ei tosiaan ollut mitään adventtisunnuntai-perinteitä, että se on mulle ollut ihan yksi sunnuntai muiden joukossa. Elikkä mitään erikoisempaa en ole tehnyt adventtisunnuntain kunniaksi. Tällä kertaa mulla ei ole muuta. Laittakaa tonne alas kommenttiin, että onko teillä ollut minkäännäköisiä adventtisunnuntain perinteitä tai poltteletteko te kynttilöitä adventtisunnuntaisin vai mitä? Tällä kertaa ei tosiaan muuta. Me keskustellaan ja katsellaan seuraavalla videolla. Se on moro.